talon. Voimme kaikki ne voittaa, kun kuljemme vain. Tiemme yhdessä näin rinnakkain. Muistathan kuinka niin silloin kun me toistemme seurassa olla luvattu. Tuo syvä, se olisi muuten Mikil pystyisi puhumaan lollis, niin pystyisi laulaa suomeksi. Kaikki se vattaa. Oliko se ei vielä kuin laulu? Joku hyvä laulu. Ootas. Siis ei, Kukko ei käskeä laulaa, se laulaa kun on tilanne päällä. Nyt on tilanne päällä. Pojan elämää ei enempää. Siis silloin kun nauhoitus päällä. Sillä vitulla mä nauhoitan. Ei enempää, ei vähempää. Tennarit vilkkuen mettään juoksee räkänokka tää. Pienen pojan elämää ei enempää, ei vähempää. Kaikkea kiva tehdä on, mikä kielletään. Kiskotaan likkojen synnässä, niiltä twistit pöllitään. Ne kiinnostaa niin pirusti, niitä on mukava piirittää. No niinhän siinä kävi, mikään auta ei. Tuo poni häntäinen tyttö multa lopun tolkun vei. Pienen pojan elämä. No niin, eikä se riitä jo taas tälle pelille. Pistä äänitys pois. Ok. No kun tilattiin laulun, kai se nyt lauletaan.